Ei ole mitään sanottavaa. Toi on mun mielestä vaan ihan siisti. Piti tulla fiilistelemään, ajoin kauhealla kiireellä tänne. Siis mä en tiennyt mitä mä kuvaan, koska tossa matkalla oli sitten semmosia vitsin usvasia tönöjä. Ja mä oisin halunnut niitäkin kuvata. Mut sit toisaalta taas mä en tiennyt kauan tää auringon nousu kestää, joten mä tulin ottaa tän talteen. Olen fani. Se ei näytä ihan samalta kuin mun silmillä, mutta toi on kyllä just hyvä. Ehkä mä tviikkaan kontrastia silleen, että se näyttäisi vähän enemmän siltä, miltä se pään sisällä näyttää. No ei mulla kyllä ole mitään sanomista tohon enää. Uskaltaisiko zoomata vähän? Päy. Onneksi ei tärisekään. Kaikki meni putkeen. Nyt vielä kun tulis se juna. Junahan tulis tuolta, jos olisi tullakseen. Voi hitsi, mä en kerennyt oikein mitään. Mä olin ihan out of sync. Sitten mä kattelin tossa ulkona, että jaa. Näyttää kyllä tosi kivalta. Pitäisikö vähän vielä räplää? Apua. No niin, nyt se juna tulee. Jee. Yeah. Lol. Okei, no mä menen kotiin, mä laitan tän tuubiin suoraan. Ei muuta kuin huomenta vaan kaikille. Näyttää kyllä siltä, että mä asuisin jossain maalla. Ehkä se onkin totta. Toi on kiva toi tönö, pitäis ajella oikeastaan tohon noin, mutta ei nyt mitenkään jaksaisi. Onhan siinä kuitenkin 20 metriä matkaani. Pois se minusta, et harrastaisin ikinä mitään fyysistä liikuntaa. Älä kaadu. Tolleen. Jos nyt olisi semmonen... Okei, no tästä tulisi kyllä aika klisee, jos ottaisi tämmösen kuvan järkkärillä, mutta... Ehkä se ei ole niin paha klisee, jos mä kuvaan sitä vaan videolle. Okei. Nauttikaa aamusta. Mä oon jo kahvikiintiöni ylittänyt tänään, joten en enää aamukahvia uskalla vetää, mutta... Mikähän tuolta kolisee? Enks mä pääse vieläkään kotiin? Koiratkin haukkuu jossain. No. Ei malta lähteä, hei. Kyllä sieltä joku tulee. Tää kaatuu. Okei, se oli mun merkki lähteä himaan. Nähdään taas.